vaihto, yksi kuvion vaihto, kaksi ja syöttö ilmaan. Ja sitten kakkospuolella on hyvä hyöt ja on hyvä haku. Ja siihen tämä päättyy toki siitä. Salopurat lyöjät keski ja Susanne Ojaniemi tuulettaa. Aivan nipin napin Ojaniemi. Ojaniemen räpylä liittää. Sen tarvitaan etenijöitä, mutta paloakaan ei oikeastaan saa. Ja keskelle taakse kävise! Isoketo on varmasti sanomassa, että nyt siihen jää koppareiden väliin. Ja minkä haunottaa tässä näin Lauri Kivinen. Loistava, loistava suoritus. Elmeri Anttila suorittaa kentälle menon ja rintaahon loistavaa. Vapaa lyönti, mutta Joni Rytkönen syvä pelaaja hakee kolmos jatkeelta ja jönlöörimäiset temput vielä. Käyttää palloa siellä, päälain päälläkin. Se ei ollut lieneen harkittua, koska siitä olisi pystynyt paloa vielä tekemään, mutta hieno on Rytkösen hakku ja tässähän meidän arvata heitä. Ei tule vielä toisellakaan. Painava näköinen lyönti keskelle kenttää. Oi, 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 mikä syöksykoppi. Hyvä tavaton, mikä syöksykoppi Teemu Nurmiolta. Oli kerrassaan. Siinä oli kyllä, voin sanoa jopa, että saattoi olla jakson pelastus siinä.